hieman maaleja nähty. Eikä HJK:llakaan nyt niin paljon hyviä maalintekopaikkoja edelleen. Se Bojan Djulovicin yritys toistaiseksi paras. Mutta entä nyt sitten, kun Keskinen tulee jälleen boksiin? Ja nyt on pallo myös verkossa. Ja se on jälleen Bojan, joka iskee ja huudattaa kotiyleisöä. HJK johtaa 1-0. Ja tämä maali syntyy jälleen Topi Keskisen haaston seurauksena. Loistava nousu sinne boksiin. Ja nyt on myös Radulovicin viimeistelyssä laatua. Ei pysy Kurme mukana. Pari minuuttia vielä avausjaksoa jäljellä. Edelleen pelikuva on aika lailla sama. Ja hyvin vuotaa Atom nyt pallon Meriluodolle. Meriluoto! Meriluoto! Ja 2-0! HJK hyökkäjistä toinen onnistuu heti perään. Ja HJK 2-0 johtoon Kai Meriluodon osumalla. Upeasti päästää Atom pallon siitä hänen ohitseen. Meriluoto lukee tilanteen hyvin. Diaye on myöhässä.